Robottipelin tehtävät. Tässä on kauden pelikenttä. Tehtäviä on 15 kappaletta ja ne voi suorittaa missä tahansa järjestyksessä. Kaikkia tehtäviä ei tarvitse tehdä, kokeile niin monta kuin kerkiätte jokaisessa 20,5 minuutin erässä, vaan parhaan erän tulos otetaan huomioon. Robotti on käynnistävä kokonaan jommankumman laukaisualueen sisäpuolelta ja se tulee ohjelmoida palaamaan jompaan kumpaan kotialueeseen. Robottia voi muokata ajojen välillä, kunhan se on kokonaan jommankumman kotialueen sisällä. Muistakaa lukea robottipelin sääntökirja, jotta ymmärrätte miten pisteet lasketaan. Siellä on jokaisen tehtävän säännöt ja ohjeet. Muistakaa ohjeet harjoitellessa ja kisan aikana. Saa ne jälkeenkin vielä osata. Joukkueiden tulee osoittaa ydinarvoja robottipelin aikana ja joukkue saa Gracious Professionalin pisteitä jokaisessa erässä. Laitteiden tarkastus. Ennen ottelun alkua robotin on läpäistävä tarkastus. Asettakaa kaikki varusteet paikoilleen. Robotti ja kaikkien varusteiden on mahduttava molemmille laukaisualueille ja alle 305 mm korkeusrajoituksen alle, jos kaikki varusteet mahtuvat vain yhdelle laukaisualueelle. Ja tämän korkeusrajoituksen alapuolella joukkueesi saa lisäpisteitä. Ensimmäinen tehtävä. Maanpoisto harjaamalla. Tarvitset erikoistyökaluja puhdistaaksesi ja paljastaaksesi hautautuneita esineitä vahingoittamatta niitä. Harjaa pois sedimentti paljastaaksesi palan tämän sivilisaation menneisyyttä. Jos kerrostuneet maa-ainekset ovat kokonaan siirretty sivuun ja ne koskettavat mattoa. Jos arkeologin harja ei kosketa kaivauspaikkaa. Toinen tehtävä. Kartan paljastaminen. Arkeologit työskentelevät ahkerasti löytäkseen tärkeitä vihjeitä siitä, miten tämä sivilisaatio aikoinaan eli. Siirrä ja poista pintamaata paljastaaksesi piilotetun kartan osia. Jos pintamaat on siirretty kokonaan pois. Kolmas tehtävä. Kaivoskuilun tutkiminen. Arkeologi Auanalla on tehtävänään selvittää kaivauspaikan kaikki salaisuudet yhdessä työryhmänsä kanssa, jos joukkueen kaivosvaunu on toisen joukkueen pelikentällä. Ja jos toisen joukkueen kaivosvaunu on teidän pelikentällä. Neljäs tehtävä. Vaarallinen noutotehtävä. Kun jokin paikka on liian vaarallinen ihmisille, teknologia voi auttaa esineiden noutamisessa turvaan, jos korvaamaton esine ei kosketa kaivosta, jos molemmat tukirakenteet ovat pystyssä. Viides tehtävä. Keitä täällä asui? Rakentakaa rakennelma uudelleen palauttaaksenne kylän osa, jossa ihmiset aikoinaan asuivat, jos rakennuksen lattia on käännetty oikein päin. Kuudes tehtävä. Ruukin tutkiminen. Auanan ryhmä uskoo, että tätä pajaa käytettiin malmin sulattamiseen ja työkalujen valmistamiseen. Irrottakaa malmikivet ja etsikää huolellisesti. Yhdessä kivessä on yllätys, joka odottaa löytäjäänsä, jos malmikivet eivät kosketa ruukkia.
7. tehtävä. Vaativa nosto. Tämä myllynkivi mahdollisti viljan käsittelyn ja antaa tietoa heidän jokapäiväisestä elämästään. Kokonsa ja painonsa vuoksi tämän esineen siirtäminen voi osoittautua haasteeksi, jos myllynkivi ei kosketa aluskiveään. 8. tehtävä. Siilon salat. Tyhjentäkää säilytyn ruoan jäänteet siiloista, jotta ne voidaan analysoida laboratoriossa. Jos säilyttyjen ruokien jäänteet on saatu siilon ulkopuolelle. 9. tehtävä. Mitä täällä on kaupattu? Pystyttäkää markkinakujuja ja nostakaa esille esineitä, joita kyläläiset ja kiertävät kauppiaat aikoinaan kauppasivat täällä, jos katos on kokonaan ylhäällä, jos kaupattavat tavarat on nostettu esille. 10. tehtävä. Vaa'an kallistaminen. Tämä muinainen työkalu varmisti, että jokainen tuote sai oikeudenmukaisen ja tasapainoisen hinnan, jos vaakaa on kallistettu niin, että vaaka-astia koskettaa mattoa, jos vaaka-astia on poistettu kokonaan rakenteen sisältä. 11. tehtävä. Kalastajan esineitä. Joukkueenne on löytänyt satamasta mielenkiintoisia esineitä. Käyttäkää nosturia niiden saamiseksi ylös, jos esineet on nostettu kokonaan irti pohjasta. Bonus, ja jos nosturin kurkilippu ei kosketa tankonsa harmaata nuppia. – 12. tehtävä. Pelastusoperaatio. Rannalta löydetty muinainen laiva on vaarassa rapistua entisestään. Kaivakaa alus esiin vahingoittamatta sen herkkää rakennetta. Jos laivaa peittänyt hiekka on kokonaan poistettu. Jos laiva on nostettu kokonaan irti pohjasta. 13. tehtävä. Patsaan ennallistaminen. Rakentakaa patsas uudelleen, jotta voitte tarkastella sen historiallista merkitystä, jos patsas on kokonaan pystyssä. 14. tehtävä. Keskusareena. Kuljettakaa löytönne keskusareenalle ja asettakaa ne näyttävästi esille. Miettikää, mitä nämä esineet kertovat teille ja mitä mysteerejä on jäänyt vielä selvittämättä, jos esine koskettaa mattoa ja on ainakin osittain keskusareenan alueella. 15. tehtävä. Merkitseminen. Kaivauspaikoilla on vielä paljon löydettävää. Merkitkää kaivauspaikat lipuilla jatkotutkimuksia varten. Jos kohdealueen sisällä ainakin osittain on lippu, joka koskettaa mattoa. Tarkkuusbonus. Jos tekniikko koskettaa robottia, kun se ei ole kokonaan kotialueella, joukkue menettää 1 poletin. Erään lopussa kentälle jääneet tarkkuusmerkit tuovat lisäpisteitä. Mitä vähemmän keskeytätte robottia kotialueen ulkopuolella, sitä enemmän pisteitä saatte. Muistakaa lukea robottipelin sääntökirja. Ja tarkistakaa haasteiden päivitykset kauden aikana. Onnea robottipeliin!